No niin, nyt on tullut kysymyksiä ja tässähän sitä sitten istutaan ja koetetaan parhaan mukaan vastata, niin katsotaan minkälaisia vastauksia saadaan aikaan. Ja sitten on kysymys, että ranne vai lämäri? Ja itsellä henkilökohtaisesti aika varmaan ranne. Mun nuhapumpulla niin varmaan kannattaa rannata usein. Taisi helppo, jos mä olisin nenonen, niin mä tietäisin, kun se ei osaa lämää, mutta mulle itselle käy ihan kumpikin. Ehdottomasti lämäri. Että on nyt tullut kesäaikana sitä reenattua ja mä veikkaan, että se on aika hyvä ase mulla ensi kaudella. No lämästä osaa, niin kyllä mä ranteen valitsen. Ranne. Lämäri on mulle mieluinen. Kumpi läpiajossa, veto vai kikka? Kyllä mä luulen, että veto on siinäkin. Ei kädet riitä kikkaile. Niin, ehdottomasti veto. Kyllä sinä mieluisesti lähtee vähän jotain kikkaa hakemaan. Rajalliset taidot välillä on, niin kyllä se veto varmaan on parempi. Kikka, eli rysty ja katto. Kyllä mä lähtisin melkein kikkailemaan. Aika harvonta ei olla läpiajossa, mutta jos on, niin olen yrittänyt ehkä kikata ennemmin. Että ainoat kerrat, kun on vetänyt, niin otan tulla maali sitten, että ehkä se pitäisi vaihtaa. Kumpi parempi, voitto jatkoajalla vai rankuissa? Kotipeleissä sanoisin, että rankuissa, mutta vieraspeleissä voisi päättyä jatkoajalla, niin sitten pääsee nopeammin kotiin. Sanotaan vaikka, että rankkarit, ne on aina viihdyttäviä. Ei ole väliä, voitto kuin voitto. Pelaamalla tulee voitto, niin kyllä se maistuu paremmalle. Kyllä peli pitää jatkoajalla ratketa. Se jatkoaika on kuitenkin ainakin nyt on ollut mukavampaa, kun se on vielä 3-3, niin se on oikein semmoista vähän pihapelilätkää ja tulee tapahtumia. Ihan ehdottomasti jatkoajalla. Yleisö pääsee kohahtaa kunnolla. Kuka nostaa penkistä tai kyykkää eniten? Kyllä mä veikkaan Olavi Vauhkosta, että sen verran iso äijä on. Että kyykkäisiköhän Körkkö vaikka eniten, että penkistä en tiedä. Niin ainakin Tomi Körkkö on kyllä, se on varmaan molemmissa aika vahvoilla. Olavi Vauhkonen on ihan ylivoimaisesti tämän joukkojen vahvin jätkä. Ja penkistä se nostaa ainakin 150 kiloa ja kyykkää varmaan 400 kiloa. Että aika vahvoilla on toi Vauhkosen Olavi, että olisiko kakkosella alkavat luvut molemmissa liikkeissä? Kuka nostaa penkistä tai kyykkää eniten, niin totta kai meikäläinen. Paljonko mä nostan penkistä, niin tänä aamulla just tehtiin, niin 120 tuli 13, että en oo yksittäisiä tehnyt hetken. Miten Kalapudas suhtautuu sportin jengiin? No toivottavasti hyvin, että tossa se ainakin hymyilee. Että ainakin mitä on kaverin kanssa jutellut, niin on tykännyt tulla tänne kaupunkiin ja mä en osaa lukea ajatuksia. Miltä Vaasa on tuntunut? No tosi hyvältä on tuntunut, että mukavia äijiä täällä on ollut ja reeni on maistunut, niin kiva on ollut ja innolla odottelee sitten, kun pelit alkaa. Minkälaiset ovat hienoimpia maaleja? Hienoimpia maaleja on varmasti nämä tic-tac-toe tyhjää maaleja. Varsinkin yleisön kannalta niin on hienoja, että tulisi jotakin vähän syöttöketjuja ja vaikka joku one-timeri ihan yläriman viereen tai jotakin muuta, niin kyllähän se aina hienolta näyttää. Mun mielestä sellaiset on hienoimpia maaleja, kun sä oot YV:llä ja saat hienon poikkikentän syötön komulaiselta ja päästä laittaa siitä kiekon reppuun. No kyllä mä sanoisin, että semmoisen pikku syöttöketjun jälkeen löytyy vielä joku takatolpilta ja joku pääsee laittaa siitä sisään. Kaikki maalit on hienoja. Ei ole mitään väliä, että tehdäänkö se maalin takaa omasta päästä vai vaihtoaitiosta. Puolen kentän roiskaisu. Varsinkin jos kiekko on menossa ohi maalia, pystyy sieltä ohjaamaan se maalia kohti ja se menee maaliin, niin on se kyllä mun mielestä aika hieno. Kuka on liigan pahin puolustaja? Nyt on pakko vetää kotia päin sanoa omasta joukkueesta Ari Gröndahl. Ari Gröndahl. Kyllä ainakin Finli näytti olevan aika paha viime kaudella. Mun vastaus on Joe Finli. Se on tosi kova. No nyt pitää vanhasta joukkueesta sanoa, että kyllä se Lasse Kukkonen on. Markus Kankaanperää vastaan, kun on aika paljon pelannut, niin siinä on esimerkiksi tosi hankala puolustaja pelaa vastaan. Et koko ajan on iholla kiinni. Ja jos pitäisi nyt veikata, niin kyllä Markus Kankaanperä esimerkiksi Vaasan Sportista on yksi pahimmista puolustajista, että ei ole kovinkaan mukava kaveri ja jopa joskus aiemmin, niin henkilökohtaisesti en tykännyt hänestä ollenkaan, kun vielä eri joukkueessa pelattiin. Pleikka vai Xbox? Aikoinaan silloin, kun itse pelasin, niin oli Xboxi, mutta sanotaan nyt pleikka, kun omat pojat pelaa sitä. PlayStationin tietenkin. Pleikkari. Ehdottomasti pleikka. Kyllä mulla kämpi tää pleikkari löytyy. Vasta, että ei kumpaakaan, mä tykkään Wiistä. Itse en henkilökohtaisesti pelaa minkäännäköisiä pelikonsoleita. Mitä peliä pelannut viimeksi? Battlefield 1 tulee pelattua paljon. Battlefield 1. Sitä me rummutellaan täällä. Ihan ehdoton ykkönen. FIFA 7.
17 kun se oli. Olisikohan jotain jalkapallopeliä? Jatkan V-linjalla eli Mario Karttia. Kyllä se on NRiä tulee itsellä pelattua. Olen kerran pelannut joskus kummipojan mieliksi, ostin pleikkari ja pelasin sen kanssa NHL, mitä NHL se sinä vuonna mahtoi olla, siitä on 4-5 vuotta aikaa, niin mä hävisin sen eka erän jo 6-0, niin sen jälkeen sitä pleikkaria ei ole pelattu enää. Se on varmaan nyt se NHL sitten, mitä mä oon viimeksi pelannut. Jatkuuko Kotkan matkassa? Itse ainakin toivon, että Kotkan matkassa jatkuu, että on kyllä ollut hauska aina katsoa sieltä, mitä muut on toilailla. Niin, no se onkin mielenkiintoinen kysymys. Toivottavasti jatkuu, että sehän on saanut ihan hyvää palautetta. Niin, no jatkuuko. Toivottavasti se jatkuu. No tähän en saa vielä vastausta sanoa. Selviää tässä ajan mittaan. Jatkuuko Kotkan matkassa? Jatkuu.